Täällä on jonkun verran tämmöisiä aiheita, mitä me käytiin jo läpi. Totta kai vähän sattumalta, koska nämä on ne aiheet, mitkä myöskin niin kuin tosi paljon kiinnostaa, mitkä on keskeisiä aiheita. Täällä on niin kuin esimerkiksi, että ootteko ikinä kyseenalaistanut heterouttanne? Ja eikö sitä vähän käyty niin kuin läpi? Kyseenalaistanut ehkä ei, mutta niinku tutkinut ja pohtinut sitä. Niin, ei mulla ikinä tullut sieltä, että onkohan mä. Niin. Joo, ei kans. Mut sillä ei just ehkä tutkinut. Sitä kannattaa tutkia. Jep. Haluaisitteko käydä seksimessuilla? Mä en ole muuten ikinä käynyt. En mäkään. En mä tiedä, se on aika mä en tiedä, onko sillä oikeasti tekemistä niinku seksin kanssa. Niin. Mun mielestä se on vähän semmoinen pornomessu. Ja semmoinen ei kyllä ihan kiinnosta. No ei jaksa kyllä. Mitä mieltä olette homofobikoista? PS, ootte antanut hauskuutta elämään. Mä näen mulla ihan samaan kastiin homofobikot. samaan kastiin kuin rasistit. Siis jos sä oot homofobikko, niin go read a book. Siis niinku tee jotain itsellesi nyt äkkiä. Miksi olet tuollainen? Sulla on yksi elämä, miksi sä viettäisit se Jep. olemaan vittu tyhmä. Mitä sinä, niinku, mitä nyt? Lopeta. Jösses. Vihaa itseäsi mieluummin. Käy käymässä yksi keskustelu ja käy lukemassa yksi kirja ja sitten tsekkaa No siis peiliin. suuri osa ihmiset varmaan, jotka vihaa toisia ja vihaa oikeasti vaan No itseään. siis se oli vähän niinku pun. okei. Kiitos, että sä sanoit jotain siihen. No niin. Okei. Saitteko nuorena tarpeeksi tietoa seksuaalisuudesta kotoa kautta koulusta? Ei kyllä. Tai siis ei mulla ikinä ollut semmoinen olo, että mulla on jäänyt jotain kertomatta, mutta ei siitä kyllä paljon puhuta Ei. missään. Ei. Koulussa Liian vähän. sanotaan, että vagina Penis. ja vaginan osat ja penis. Penis insertoidaan Mä vaaginaan. Joka ikinen kerta, kun tuli se peniksen kuva siihen, niin mä repesin. Juu. Sitten yhdessä vaiheessa meidän opettaja oli niin herkkä, että meillä ei käyty mitään seksuaalikasvatusta ollenkaan, vaikka meillä piti käydä. Mutta koska me ruvettiin aina nauraa, niin me ei käyty sitä ollenkaan. Jonkun verran seksistä puhuttiin koulussa, mutta seksuaalisuus käsitteenä niin ei ole kyllä koulussa käyty paljon. Helvetti, silloin kun mä oon koulua käynyt. Silloin kun mä oon kouluun käynyt, niin se on ollut erittäin naismieskeskeistä, niin kuin ihan todella perinteisiin rooleihin nojaavaa. Joo. Ja siis seksikeskeistä, koska seksuaalisuushan on tosi paljon muutakin kuin seksiä. Ja siis tosi paljon sitä, että mies on mies, nainen on nainen, kun mies yhtyy naisen kanssa, syntyy kolmas tyyppi. Kyllä. Ja se on niinku periaatteessa se, mitä sieltä oppii. Että ei toi hirveän niinku, ihan hyvää osaltaan varmasti. Kyllä mä niinku suomalaisen koulutusjärjestelmään tietyltä vaan niinku uskon, mutta todella vajavaista Ei se ja kauhean suppeeta. kattavaa ole, ei. Eli se, mitä annettiin, oli ihan hyvää, mutta kun annettiin 3,8 pinnaa, niin sit se on vähän sillä, että okei, olisi voinut ehkä olla jotain Where's the rest, muuta. man? Niin. Where's the rest, Niin. man? Niin. Minun verorahoillani, minun äitin vero... No joo. Mutta en tiedä millaista se on nykyään. Toivottavasti parempaa. Toivottavasti. Ja toivottavasti käydään joku seksikeskustelukin, eikä teidän opettaja on vittu idiootti. Mä en muista sen nimeä, mutta mua ärsyttää edelleen, että mä en oikeasti saanut kuulla mitään. Sitten mä menen www.pornhub.com. Mä oon, täältä löytyy, hei. Joo. Ai tää on seksiä. Seksi kuulostaa tältä. Mä Ai se on tomma, okei. haluan alkaa harrastaa tota. Uusi harrastus. Äiti keksi uuden harrastuksen. Joo, se on tommonen extreme-urheilulaji. Meillä on reenit. Täällä on aika paljon vilisee semmoinen sana kuin body count. Täällä messissä siitä kysytään meiltä ihan suoraan, mikä meidän body count on ja että onko sillä väliä. Älä kysy, en mä muista. Ensinnäkin facts. Mä en välitä koko asiasta ihan Mä en sama. ole laskenut. Mutta siis se on sun asias. Juu. Ei, jos niin kuin mä olisin vaikka seurustelusuhteeni alussa saanut semmoisen kysymyksen tyttöystävältä, että mikä sun body count on, niin mä olisin ollut vaan, että miksi kysyt, mihin liittyy, mitä teet, mitä aiot tehdä tuolla tiedolla, miten liittyy minuun. Miksi kiinnostaa sua? Jep. Ihan sama. Se on jokaisen oma asia. Ihan Jos sä haluat kertoa se jollekin, niin kerro. Ei Joo, se sama ihan juttu, sama, just sinne mutta suuntaan. Joo. Ihan, juu. Eikä se määrittele sua mitenkään ihmisenä. Hei. Mut kyllä mä oon mielenkiinnosta halunnut just tietää. No jos se on sulla niinku oikeasti vaan mielenkiinnon aihe, niin go for it. Niinku keskustelussa, tiedätkö? Joo. Niin. Niinku, tai ehkä Et just... paljon sulla on kokemusta. Kauan Niin. sä oot harrastanut. Niin siis Tai just- kuinka paljon sä oot harrastanut. Niin. Ja oletko? Niin. Sekin Niin. on ihan hyvä tietää. Niin siis juu. Niin. Et mistä lähdetään. Just näin. Sillä. Niin. Ja silläkään. Mut isoin juttu, että vois pyrkiä siihen, että 100% niistä olisi ainakin semmosia, mitä haluaa tehdä. Juu. Joo.
Se on tosi iso juttu. Se on tosi iso juttu. MP seksi suihkussa. How does water make it drier? Water does make it drier. Jos Meitsi harrastatte fiilaa. seksiä suihkussa, niin tsekatkaa, että se suihku ei niinku tuu suoraan sinne yhdyntäalueelle. Se Joo, voi tulla ei. jotain selkää pitkin tai seinän kautta pikkasen. Se on ihan kivaakin, että siinä on vähän soundia ja märkyyt ympäri, mutta ei silleen suoraan sinne, koska se ei ole terveellistä. Ei, Mulla on ollut, se ei ole hyvä. Hinkkaa mulla on ollut liikaa. silleen, että lämmin suihku tulee mun selkään. Se on maukas. Joo. God damn. Lämmin suihku selkää ja sit kuuluu vaan läts. Lätsy. Läts. Lätsy kuuluu. Siku. Eli MP on kyllä 5/5. Joo, kyllä se on ihan kivaa. Kyllä mä tykkään. Sitten vielä jos jostain syystä on niin freaky thing, että on semmonen invatanko, mistä voi pitää kiinni, ettei kaadu, niin that's the spirit. Juu. Mulla oli, no joo, en mä Sano vaan. Sano vaan. Sano vaan. Mulla oli Sano jossain vaan. kämpässä semmonen pyyhetanko silleen korkealla, mihin sai niinku pään yläpuolelle kädet kiinni. Nice. Mimmi sai seinää Nice. vasten. Se toimi. Täällä on tosi paljon. Anyway. Mikä se kämppä on? Tosi paljon myöskin esiintyy sanaa turn on, turn off täällä. Mutta jos puhuttaisikin niin, että ei seksin aikana, vaan niinku ihmisyydessä turn on, turn off, niin ehkä se olisi mielenkiintoisempi keskustelu, koska kyllä seksin aikana niitä on varmaan kaikennäköisiä, mutta Mä haluaisin sanoa taas, että se vitun itsevarmuus. Mutta mä haluan ehkä vähän vaihtaa jopa tätä vastausta. Itsetietoisuus. Sä voit olla epävarma, ei sun tarvii olla itsevarma koko ajan, mutta sit jos sä oot tarpeeksi itsetietoinen, että sä oot silleen, että no mä oon vähän epävarma, mutta mä nyt oon tämmönen, niin se on silti turn on. Se on hot kyllä. Jos sä oot oma itsesi, sä oot aito oma itsesi, ei sun tarvii esittää itsevarmaa, jos sä et oo itsevarma. Mutta jos sä oot itsetietoinen ja pystyt käyttäytyy epävarmanakin ihmisenä, niin se on hot. Se on hot. Maailman isoin turn on. joo, itse tietoisuus Ja aitous, niin kuin, että sä oot true to yourself. ja läsnä Niin. itses kanssa. Sillä, että on löytänyt vähän niin kuin vähän sitä, että miten se sielu asettuu siihen kroppaan, niin se on kyllä tosi kiva nähdä. Seksikästä. Se on tosi seksikästä. Ja mun mielestä niin kuin, kun mä tykkään keskustelusta niin paljon, niin se, että mun ei tarvitse keskustelun aikana miettiä, että mitä nyt. Että onko se ihan messis? Niin kuin mitä? Fiilaatko sä tätä juttua, mistä Joo. me puhutaan? Jep. Toi on iso. Ja jos mulla tulee se, niin mä ollaan niin straight, että mä voin olla sillä, että mitä sä meinaat tuolla. Niin. Ja se on silti hyvä keskustelu. Juu. Mutta jos me ei olla ihan suorat toistemme kanssa ja mulla tulee se fiilis, niin sit mä oon vaan sillä, okei. Et vittu, juu. Ja sit se on niinku tavallaan, mulla jää tosi semmonen niinku kaukainen olo. Mä en ole lähellä. Mä en saa kiinni. Ja se on just niitä energioita, mitä mä niinku aina mietin, että nyt ei kyllä. Ei Sori. energiat matchaa. Juu, sori, mutta ei. Et keskustelu, jos mä vaan pystyn käymään sunkaan oikeasti täyden keskustelun ja niin, että se vähän kiihtyy ja niin, että tiiäks, tää on mun juttu ja toi on sun juttu ja ne on vastakkain ja ei olla samaa mieltä ja ollaan samaa mieltä ja päästään lopputulokseen, missä me oltiin eri mieltä, mutta samaa mieltä siitä, että me ollaan eri mieltä. Jep. Niin vau. Jep. Se on siistiä, koska ei meidän en mä haluaisi ikinä olla suhteessa miesten kanssa, naisten kanssa, ihan miten vaan, mutta mä en ikinä haluaisi olla sillä, että me ollaan niinku joka asiasta ihan täysin samaa mieltä. Joo, ei se oo kivaa. En mä muut ihmiset tuo mulle arvoa mun elämään sen takia, koska ne ei ole mä. Juu. En mä haluaisi ikinä olla niin kuin mä olisin varmaan ihan vitu ärsyttävä kaveri itselleni. Joo. Niin. Joo. Jep. Kumpikaan, en mä tiedä. Se olisi vitu raskasta. Jep. Mutta sillä, että on kivaa, että mä aina nautin siitä, että joku ihminen on tavallaan paikoillaan omassa kehossaan. Kyllä. Se, että mä näen, että sä oot sä. Sä oot sä. Se on vitun Joo. siistiä. Se on tosi, vitun siistiä. todella siistiä. Joo. Tunneäly. Joo. Tunneäly, wow, joo. Hyvä. Kaikissa ihmisissä yksi Ja tärkeimmistä tilannetaju. attribuuteista. Tilannetaju myöskin. Kyllä. Tiedät, missä voi olla ja miten. Joo. Sitten kun ollaan kahdestaan, niin se voi olla ihan mitä vaan, mutta sitten tavallaan sit, kun on tietty, että niinku, et sä nyt oo munkaan, tiedätkö, munkaan makuuhuoneessa sama kuin, että me mennään moikkaa mun mummiin, niin tiedätkö, sun pitää, tiedätkö, Just se, että jos mä sun pitää tietää, missä me ollaan, mitä jos mä tehdään. vielä sut moikkaas mun mutsiin ja mun ei tarvii ajatella silleen, että okei, mitenköhän Se tämä on menee. niin vitun siistiä. Niin, kun mä Se on- tiedän, että jep. sä handlaat, että Jep. niinku, et ei ole mitään hätää, niin se on seksikäs. Vaan silleen, että
mä voin olla ylpeä susta. Juu. Että hei, kattokaa tää. Nyt mun rakas ihminen tapaa mun rakkaan ihmisen. Se on. Etkä saa silleen, että tuleekohan noin toimeen, mitenköhän noin handlaa, tuleekohan siitä kiusallista. Mutta se on turn on. Se on turn on, ettei tarvii miettiä noita. Jep. All right. Mitä sanoisit 16V itsellesi, jonka ajatukset seksistä ovat sekavat ja ympäristön muokkaamat? Meidän kaikkien ajatukset on ympäristön muokkaamia aina. Meillä ei ole periaatteessa, ihmisen täytyy ymmärtää se, että kieli, minkä sä oot oppinut, on opetettu sulle. Ajatukset, mitä sulla on aina jostain muusta. Sä oot voinut kerätä, sen takia me ollaan niinku uniikkeja, koska jokainen meistä kerää periaatteessa miljoonasta eri paikasta sen oman collectionin, mitä sitten on. Mutta on hyvä niinku ymmärtää se, että me ollaan sieniä, jotka imee koko ajan ympäröivää maailmaa itteemme. Että ei ole mitään jotain superhenkilöä, ketä pystyisi itse tuottamaan Tyhjössä jotain. kasvanut täysin ympäristön koskematon muokkaamaton. sielu. Ei semmoista olekaan. Me ollaan kaikki muokattuja olioja, olentoja ja kaikkea. Mutta eniten just se, että tiedä vähän, että tai sä voit itse suunnata itseäsi niihin paikkoihin, mitä sä niinku haluut ajaa itsessäsi eteenpäin. Et kaikki me ollaan ympäristön muokkaamia, ei siitä kannata olla huolissaan. Ja asioilla tuppaa vaan olla tapana niin kuin setviintyy. Et jos nyt ajatukset seksistä on sekavat, niin älä panikoi. Kyllä ne siitä varmaan selvenee. Hei, 16V. Sun kuuluu. Sä oot ihan junnu. Kaikki on sekavaa tossa vaiheessa. Kuuluukin olla. Sä heti, toi on ihan, olisi tosi outoa, jos ei olisi sekavat ajatukset. Meillä on sekavat ajatukset ihan mistä vaan. Ei tässä niinku. Ja mä sanoin, että ota tähän 40 Jussi, niin silloin sekavat ajatukset ihan kaikesta. Se ei vaan myönnä sitä. Jep, ovenkahvat kiihottaa yhtäkkiä. Joku tiistai-ilta. Älä. Joo, mitä vittu. Mut mä en sanois 16-vuotiaalla meitsillä mitään. En sanois mitään. Mitä et sanois? En mä sanois mitään. Siellä se on tyytyväinen neitsyet. Polttaa pilveä ja ajaa mopoautoa. Mä ehkä sanoisin, että älä polta pilveä, mutta se ei liity tähän keskusteluun. Mutta en mä sanois seksiin liittyen mitään. Ihan hyvin se löytyi. Jep, just niin. En mä vieläkään tiedä mitään. En mä haluaisi, että 30 meitsi tulisi nyt sanoa mulle jotain. Ei vittu se. Hei, mene takas. Niin Paina vittu. Mun pitää selvittää itse nää. Nää on mun juttuja. Jep. Veppe sanoi joskus hyvin, että kaikki pitää oppia kantapään kautta. Joo. Ja ei nyt tarvii, mutta tietyllä tapaa se on tosi opettavaista. Kyllä. Joku sanoi joskus, että jokainen firma pitää, tai jokainen yrittäjä pitää kerran vetää firma konkurssiin ennen kuin se menestyy. Juu. Sama juttu. Kyllä. Vedä kerran vihkoon, niin sen jälkeen menee vähän paremmin. Just näin. Ja mistä tietää, mikä on väärin, jos ei ole ikinä tehnyt väärin. Jep. Facts. Yes sir. Consent on aloitussana. Sen jälkeen on kaksoispiste. Mistä tunnistaa, että toinen ei halua seksiä? Jos sun tarvii miettiä Niin se ei halua seksiä. Sit sä kysyt. Jos sun tarvii miettiä, että haluukohan se seksiä, niin sit sä kysyt. Joo. Jos se on vähänkään epäselvää, niin sit sä kysyt, että haluatko sinä seksiä. Se saattaa tappaa sen moodin sillä hetkellä, mutta se on parempi kuin traumatisoida jonkun toinen vittu loppuelämäkseen. Joo, taas jälleen kerran aiheena, niin keskustelkaa aiheesta. Se on, jos on vähänkään semmoinen fiilis, että mahtaako toi haluta tai mitä vaan, niin kysy vaan. Onko tämä ok? Ja jos mä itse mietin sitä, että vaikka mä olisin epävarma jossain tilanteessa, että sanotaan, että hypoteettinen tilanne, mistä tulisi uusi ihminen, ketä vaikka haluaisi harrastaa mun kanssa seksiä, mutta mä vaikka vaikuttaisin epävarmalta, niin mä kokisin sen tosi kiihottavana, jos se henkilö olisi mulle, että hei muuta, että mä haluaisin niinku harrastaa sun kanssa seksiä, että onko se sulla ok? Tai että haluaisitko säkin mun kanssa? Joo. Niin mä olisin se, vittua. Joo, tehdäänkö mitä niinku maailman siisteintä, että sä kysyit, että niinku kannattaa olla avoimuus. Ja avoimuus on seksikästä. Kyllä. Se, että sä sanot, mitä sulla on päässä. Mä turn offeista sen verran vielä, että ei mikään ole niin paha kuin sä, että ei mulla ole mikään. En mä tiedä. Ei ole mikään. Ja sit sä istut niinku sillä, että sulla on joku. Joo. Mä näen, että sulla on joku. Kommunikaation puute. Joo. Niin mä oon nykyään sen verran kasvanut onneksi niin kuin ihmisten kanssa, ketkä on tehnyt että jos mulla tulisi nyt semmoinen tilanne, niin mä olisin näin, ok. Joo, sama.
Nollatoleranssi. Joo, että okei, sulla ei sit ole mikään ja jatkaisin ihan vitun normaalisti, koska ei sulla sit ollut mikään. Joo, koska se ei ole mun vastuulla ruveta avaamaan sun yksilönä luotuja tunnelukkoja siinä tilanteessa. Jep. Mut jos sun tarvii miettiä consent, niin sit sä kysyt consent. Juu. Jos sun tarvii miettiä sitä asiaa, jos on semmoinen tilanne, niin sit sä kysyt. Puhuuks äijät keskenään seksuaalisuudesta? Mä oletan, että äijät on yleisellä tasolla tässä. Mutta me voidaan tietysti vaan puhua meidän kaveriporukoista, missä me ollaan hengailtu. Mut... Minä olen Peppe, koko maailmani mieskunta. Jep. Mä oon kuplas, mä en aio vastaan. Vastaan kaikkien puolesta. Jep. Ei. Kai ne puhuu. Ollaanko me puhuttu? Ei me kyllä. No ollaan Mä tiedän seksuaalisuudesta. Kai me ollaan puhuttu. Kai me käytiin toi oma seksuaalisuuden niinku arviointi ilman mikkejäkin joskus läpi. Ja kun mullakin oli paljon sitä idistä, että ei ollut tavallaan, oli hirveän vaikea silleen löytää niinku naispuolista henkilöä, kenen kanssa mä olisin yhtä hyvä ystävä kuin miesten kanssa. Se herätti mulla niinku itselläni tosi paljon kysymysmerkkejä niinku ilman, koska mulla on edelleen se idis, että se paras kaveri on se, kenen kanssa mä haluan olla koko loppuelämä. Ja sit rupes vaan miettiä sillä, että okei, että onko se nyt sit mies? Onko se nyt sit nainen? Niin. Missä mä menen? Kuka mä oon? Mitä mä teen? Mitä mä haluan? Ja näin, mutta onneksi mut on osoitettu vääräksi. Se on semmoinen kyssäri, mikä vähän niinku, tai toi, että puhuuks äijät keskenään seksuaalisuudesta, niin toivottavasti puhuttaisiin vielä enemmän. Jep. Aina. Ei siitä ainakaan liian vähän voi puhua. Ei. Kaikki puhuminen on hyvästi. Aina. Miten se onkin niin hyvä juttu? En mä tiedä vittu. Ihan outoa. Minkä ikäisenä mietitte ekaa kertaa teidän seksuaalisuutta? Muistatteko te, koska te olette niinku, mikä on teidän eka, varmaan ittenne kanssa ollut, mutta mikä on teidän eka niinku seksikokemus? Eli Eikö mä selittänyt tästä story joskus, että mä päiväkoti-ikäisenä katsoin meidän harjoittelijaa ja ajattelin, että toi on seksipommi. joo. Mä en oo varma, tiesikö mä silloin, mitä toi sana... silloin. Mä oon aika en mä varma usko. siitä, että mä en tiedä, seissu. tiesikö mä silloin, että mitä toi sana tarkoittaa, mutta muista ajatelleen niin ton Seksipommi. lause, että toi on seksipommi. Seksipommi. Mutta kai se on onko se seksuaalinen ajatus, jos näkee, no ei se välttämättä ole inherently seksuaalista, jos näkee jonkun kauniina. Kyllä mä muistan kanssa, että mä oon niinku tarhaikäisenä jo niinku kokenut ihastusta. Kyllä mua pussaili tytöt päiväkodissa. Joo, ja pussaillut, niinku, mitä ikinä se sit onkaan ollut. Mutta se niinku, totta kai itsensä etsimistä ja oman paikkansa hakemista se on ollut. Mutta kyllä mä muistan niinku, joskus istu yksin saunassa ja sit mä muistan, mä katsoin niinku vaan omaa munaa sillä, että niinku, tonkaan sit pitäisi, niinku, että en mä osaa sit. Se oli vaan se. Että mä olin sillä, että tiiäks, en tuu ikinä oppia. Musta niinku, tiiäks, vähän sillä niinku, että mitenköhän vitussa sit tehdään. Joo. Silleen niinku 3.-4. Varmaan joo. Et tossa se nyt on ja Kaikki. pitäisi jotain kekkaa ja Joo, tuolla pitäisi jotain tehdä. ei oo vissiin. karvoja ja Joo. ei näyttää tolt. Ok. Ei oo kovin iso. Tiedäks silleen, Joo. ja onkohan kaikilla muilla eri, ja tiedäks ihan valtavia niinku, Kaikkea. ihan kaikkea miettinyt silloin. Mut Kyllä jotain seksuaalista suuntautumistakin on varmaan noihin aikoihin miettinyt. ihan varmaan. Me puhuttiin eilen siinä podcastissa, missä me oltiin vieraana, niin ohi mennä runkkuringeistä. Että joskus junnuna on tullut siis samassa tilassa vaan runkattua jonkun friendien kanssa jossain sleepovereista Joo. jotain. Kaikilla joku oma makupussi. Niin, kaikki kattoo pornoa telkkarista silleen, hihi, Joo, nyt joo. katsotaan pornoa. Mut toi on Tiedätkö, kyllä Ja sitä on varmaan vittu mä joskus nauroin. miettinyt, että onko mä nyt niinku homo tai että oliks toi Joo. jotenkin homo. Ja sit kun se on ollut just sitä maailman-aikaa, että ollaan haukuttu jengiä vielä homoiksi. Haukset kädessä. Juu, ja Joo. niin kyllä tollaisiakin on varmaan miettinyt. Mutta ei sitä omaa heteroutta ole kyllä kyseenalaistanut ainakaan. En mäkään. Kauheasti ikinä. Kyllä se on aina ollut aika selkeä, että Juu. mimmit on kivoja. En ole myöskään ikinä niinku heteroutta niin kyseenalaistanut sen enempää, että olisin niinku... Jopa vähän valitettavan selkeä. Niin. Joo, siis mut Vittu olisi valinnanvaraa, kun olisi bi. niin. Jep. Koska kauniit miehiä vittu on kyllä maailmassa Joo. niin paljon. Ja ihania ja mukavia miehiä. Jep. Mä Mutta muistan, onkohan mä niinku nyt mä haluan keskustella teidän kanssa, pistetään äänitys pois. Ei, mutta onkohan toi niinku just
tässä tulee just esiin se, että ei tiedä. Mutta Joo. onko toi ongelmallinen kommentti periaatteessa sanoa noin, että oispa voinut olla bi, koska moni on voinut kokea siitä, että se on ahdistavaa, niin sitten tavallaan jos sitten tehdään tommonen trait, niin sitten on niinku ihan vaan idis, Joo. mikä mulla tuli. Joo. Että onkohan tiiäks joku silleen, koska esimerkiksi joku, no sanotaan vaikka blackfaceaaminen on niinku ihan, sehän on ihan vittu typerä juttu. Joo. Koska sä niinku, sit tehdään niinku just trait, että sä oot jotain. Niin onks tossa niinku, mä en tiedä. Varmaan siis Te nyt osaa vastata, mutta niinku keskustelu Periaatteessa siis arvona. toi varmaan on ongelmallinen lausahdus, mutta taas jälleen siinä täydellisessä yhteiskunnassa, missä Jep. me ei tarvittaisi pridea Jep. ja missä me ei tarvittaisi superstraightteja ja kaikki hyväksyisi toisensa just semmoisena kuin ne on, niin voisi sanoa, että hitto olisi muuten valinnanvaraa, jos se olisi bi. Ja se ei olisi millään tavalla ongelmallista, koska biinä oleminen ei olisi ollut kenellekään millään tavalla erilainen kokemus kuin heterona oleminen. Jep. Mutta ehkä nykyajan yhteiskunnassa, kun jotkut biit on joutunut taistelemaan sen kanssa tosi paljon, niin toi saattaa olla vähän Jep. kyseenalainen kommentti. Kyllä. Vaikka ei ollut tietenkään tarkoitettu yhtään. Ei tietenkään. Jep. Just näin. Mut, I don't know. I don't know. I don't know. Mä muistan 6-vuotiaana ykkösluokalla hippaa. Leikittiin hippaa, jahtasin tyttöä ja sit mä olin silleen, että tytöt on se juttu, bro. Joo. The thing. Kyllä oon Silloin myös- mä tunsin sen niinku kokonaan mus, että nyt aukesi joku uusi ulottuvuus. Kyllä. Kyllä semmoinen omaa silmää miellyttävä nainen on kyllä niinku maailman kauneimpia asioita. Eli jos sä epäröit, niin mä vaan tiiäks jahtaa jengiä tonne. Sä oot hippa. Ja sit vaan juokset karkuun. Älä vittu mene jahtaa. Pilasko toi nyt? Ei. Tunti 26 Juu, minuuttia. se oli siinä. Cancel. Cancel. Jarmo, Joo vai? Cancelled. cancelatkaa sit Jarmo, älkääkä joo vait. Se on muuten ylihuomenna. Joo vai on hyvä. Floppaa ylihuomenna. Joo vai floppaa yli huomenna. Kuinka iso osa parisuhdetta, seksi on teille? Iso. Iso. Se kuuluu siihen. Mulle seksi kuuluu rakastamiseen, välittämiseen, läheisyyteen. Se kuuluu kaikkeen siihen, mitä mä pidän, että mun parisuhteessa kuuluukin olla. Yes sir. Niinku seksi on ultimaattinen luottamuslause siitä, että ollaan samalla sivulla toisistamme tietyllä tapaa. Ja sillä sen mun mielestä niinku seksiin heijastuu tosi vahvasti myöskin ongelmat, mitä siellä voi olla. Seksin sujuminen on mun mielestä aika hyvä, ei aina, mutta se on hyvä indikaattori siitä vähän, että miten teillä menee. Miten teidän energiat toimii Joo. tällä Just hetkellä. niin. Jep. Se on niinku, Joo. että mulla se on niinku tosi iso osa sitä. Eikä vaan se akti, vaan just se, että sitä on, se toimii ja tavallaan sen myöskin ympärillä olevat asiat. Ja se, että pystyt olemaan niinku kehostas toisen edessä. Ja onhan se ihan konkreettisestikin, just sä sanoit luottamuslause tai jotain tommoista. Jos sä mietit, että kuinka monta harrastusta sulla on, mitä sä voit harrastaa vaan yhden ihmisen kanssa just nyt. Tiedätkö niin kuin silleen, että nyt me ollaan päätetty, että me tehdään tätä vaan kahdestaan. Vaan kahdestaan tehdään tätä ja kenenkään muunkaan et tee tätä. Niin totta kai se on spesiaali asia sit parisuhteessa. Juu. Iso, Jep. iso. Tosi iso. Se on konsensus. Voisitteko odottaa avioliittoon, jos teidän tyttöystävä haluaisi? Ei. Avioliittokonseptina on jo vähän sketch juttu meitsillä. Joo, sama. Niin miksi mä odottaisin jotain vittu valtion papereita? Mieti. siis- Valtion papereita, nyt voidaan panna. Nyt voidaan bannaa. Et nyt meidän rakkaus on tarpeeksi virallista, kun Joo. valtio kirjoitti meille paprut. Ja meillä on yhteinen veroprosentti. Tulis Ei varmaan kyllä ole. Mä en tiedä naimisiin menemisestä. Sä et tiedä naimisiin menemisestä En mitään. vittu yhtään Mikä toi juttu mitään. oli? Mut tulis No, vähän mut semmonen konsepti. kusetettu fiilis varmaan. Juu. Sillä mut kyllä mä voisin niinku pitkäänkin odottaa. Pidättäytyä. Joo. Mut parempi syy pitää olla. Juu. Vaikka sit joku, että niinku, tiedätkö, et ruoka jäähtyy, jos se heti syödään. Se oli läppä. Se oli vitsi. Joo, toi oli vitsi toi äsken. Ai jaa. Mut Mä pistä screeniin, vitsi. Mut siis kyllä mä pystyisin venää. En mä nytkään, en mä edes muista milloin. Mä en pystyis kyllä. Kyllä se on kivaa puuhaa. Se on kivaa, mutta se on spessua kanssa se pidättäytyminen asioista.
Se on totta. Mä saan siitä jotain. Äijä saa siitä kyllä hemokiksi. Se on cool. Joo, tai sit jossain ei ole jotain merkitystä joissain asioissa, kun kaikkea ei saa vittu heti. Nykyään saa kyllä kaiken heti. Kaiken, mitä tulee. sä voit ikinä haluta tai tarvita, niin on saatavilla heti. Heti. Joo. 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 Haittaako, jos nainen ei sheivaa? Ei, kai. Riippuu mistä puhutaan. No tässä nyt vaan, että Ei sun mitään sääriä tarvii sheivaa, jos sä et jaksa muakin. Sit vittuukaan sun säärikarvat. Sun pimppi, jos se on tosi karvanen, niin mun naaman laittaminen sinne hankaloittuu. Ihan noin niinku logistisesti. Et vähän voi siistiä. Mut jos sä haluut siellä pitää karvatusta, niin se on ihan fine mulla myös. siis jos sä Sitten mä saatan vaan pysähtyä välillä ja tehdä näin. Joo, toi on ihan pelaajamuovi. Tietää, että tekee. Mut siis mut mun mielestä niinku kysy iteltäs, äläkä meiltä. Pitäis kysyä iteltäs. Okei. Oota, mulla on karvasuus. Noin, sano vaan. Venottiinko me tota? Joo. Okei. Eikö sä read the room, bro? Tää on vielä sun room. Tää on sun living room. Tää on sun podo, faata, kannu. Faata. Tää on sun Älä mulla pissaa täällä. puheenjohtaja. Mulla on kyllä pissaa. pissaa. Kysy kyssäri. Uh, Ei kun sä olit vastaamassa, anteeksi. niin, et siis toi pitää kysyä iteltäs eikä joltain muulta. Juu, ei. Niinku, että se oli se mun juttu. Kiitorata on leija, semmonen pieni, Juu, vähän. pieni viiva siinä Pikkasen. päällä. Se Kyllä. on naisen merkki. Juu. Ja naisilla on kiitorata. Mut Se siis ei- jotkut kainalokarvat, niin siis en mä tiedä, onko sul mukava olla Niin. kummin päin ihan sama, en mä tiedä. Juu. You do you. Kyllä sä voit käydä. En mä jaksa. Mä voin Kyllä mä tulla pärjään. kyseleen. Kyllä mä pärjään. Haluatko tulla? Mä voin kysyä tästä yhdestä, mä menen pissalla sillä aikaa. Ja alkaa. Onks nolo, jos se ei seiso? Kun sä katot mua, bro. Mulla on kerran käynyt selvinpäin niin, että ei seiso. Ja mä kerroin itse asiassa sen täällä podcastissakin just samalla viikolla, kun se tapahtui. Kännis mulla on useamman kerran ollut silleen, että ei seiso. Mutta en mä oo kyllä ikinä tuntenut siitä noloutta. Mä luulen, että jos se olisi käynyt joskus 17-vuotiaan, 18-vuotiaan, niin silloin olisi nolostunut. Mutta nyt kun se on käynyt pari kertaa vasta niin kuin vanhemmalla iällä, ja mä oon sen verran kuitenkin itse varma sängyssä ja seksuaalisuuteni kanssa, niin en mä sille noloutta tuntenut. Joo. Mikä? Mulla on muutaman kerran selvinpäin. Ja sit mulla on käynyt silleen, että seksi mä oon ollut niin mun omassa päässä, että sit on vaan niinku dropannut. Joo. Ja sit se ei ollut nolo itsessään, mutta sit mä en osannut purkaa sitä tilannetta mitenkään. Joo. Toi rimmas. Mut Niin sit rimmas. mä vaan olin vittu turpa kiinni ihan tiiäks paskana, että mitä nyt kuuluu tehdä. Joo. Ja sit jossain vaiheessa mä aloin puhua siitä sit. Mutta ei se on noloa. Ja sit varsinkin, no siis varsinkin jos sä oot humalasta tai jotain, niin se ei oo. Ei, ja siinä on maailman helpoin tekosyy. Tai siis Just syy, sitä. se on syy. Sä vaan sanoit, että mä oon nyt niin fakeissa, että mulla ei seiso. Just sitä, että en mä tiedä. Mut sit just, jos käy paljon sitä, että ei seiso tai jotain, niin sit just ehkä kannattaa pysähtyä miettiä sitä seksuaalisuuttaan. Just vähän ehkä miten mulla on saattanut käydä tässä näin vuosien varrella. Niin. Mua ei ehkä nolostuta se, mutta se harmittaa. Se Joo, äijä harmittaa. suuttuu. Juu. Eikö se silloin selittänyt? Sparkala! Sprite juomaan keittiö ihan vittu vihasana Keittiö ja vartiksi. Spritea vittu, tuijottaa seinään näin. Joo. Mut ei siis, se on vaan silleen niinku, että miksei? Nyt. Niinku, mitä nyt? Sano miksei. Niin sano miksei. Mut ei se, Kyllä mä fiilaan. ei se nyt on noloa. Niinku puhu siitä. Ei se noloa. Joo, Kaijat. siis puhu siitä. Se Jep. teki mulle siitä noloa, että mä en puhunut siitä. Juu. Mäkin olin sen jälkeen, tiiäks, ravasi edes takas sitä makuuhuonetta ja oli sillä mimmiä, että kui? Tai siis niinku, Joo, Sitten mä katsoin sitä siinä alasti. Sä oot ihan vitun böönä. Mua panetta. Kui? Miksei? Ravaa ees taas, tiiäks, 20 minuuttia. Koitan Joo. pohtia asiaa. Täällä on ihan vittu hyvä juttu. No. Vittu. Heipä hei. En tiedä, onko tää nyt varsinaisesti asiaan, mutta ootteko ajatellut ikinä tätä? Sitten seuraava boksi. Ei kun ei mitään, en jaksakaan kysyä mitään. Ei vittu. Ei kun ei mitään, en jaksakaan kysyä mitään. Ei kun ei mitään.
Ai vittu, mun tekis mieli sanoa, kuka sä oot, mut en sano. Hei, mä muistan kans muuten, mun eka kerta mua jännitti niin paljon, että mulla ei eka seissy. Koska mua jännitti niin paljon. Joo. Niin mulla ei alkuun seissy, vaikka siinä kohtaa olisi pitänyt jo seistä. Tai siis mulla seiso, mut sit kun just lähti housut ja näin, niin sit mua jännitti niin paljon, että ei natsannut. Oliks hädäs? No kyllä mua vähän jännitti. Mut Ihan sit varmasti. mulla alkoi seisoa. Kyllä. Mut hetken aikaa ei seissy. Mut ei se ollut mitenkään noloa, se oli hemo comeback. Toi on niinku kasvutarina. Tosta voisi tehdä dokumentti. Totta. Täällä on tämmönen kysymyssarja niin paljon siitä, että kun ollaan parisuhteessa, sit, kun halut ei aina kohtaa. Joo. Ja täällä on niinku esimerkiksi, täällä on muutamakin ihminen pistänyt tästä samasta aiheesta ja sitten on, että mitä niinku tehdä, kun tyttö haluaa enemmän ja sitten toinen kysymys oli, että mitä sitten, kun tulee haluton jakso toiselle. Niin mitkä on niinku oikeita tapoja käsitellä niitä hetkiä siinä suhteessa. Joku on tainnut mainitakin jo mikä se keskusteleminen, kommunikaatio. Joo, se oli. Okei. Se on aika hyvä tässä. Joo. Oliks, joo. Koska jos sä et sano, että mulla on nyt semmoinen kausi, että mua ei paneta, leikitään nyt, että vaikka mua ei paneta parisuhteisiin, mä en sano siitä mitään, niin sit mun tyttöystävä miettii, että toi ei enää rakasta mua. eiköhän toi rakasta mua enää, onks mä rumentunut, Jep. miksi tota ei paneta. Jep. Mutta jos mä sanon silleen, että onpa muuten jännää, että mä oon jo nyt viikkoon niinku panettanut yhtään, Jep. niin sit voidaan olla silleen, että ai jaa, Kokeillaanko jotain? kato kun mua panettaa koko ajan. tai sille, no voi helvetti. No niin, tsekata. Ja sitten se voi useasti, oman pään solmut on siinä mielessä niinku yleensä mielenkiintoisia ja voi olla helppojakin, että joskus kun ne sanoo tolleen, niin se voi olla, että sua alkaa panettaa sen jälkeen. Joo. Se on tosi mielenkiintoista, että kun sen vaan sanoo, että mua ei muuten paneta yhtään, sit sä oot näin, ui vittu, alkoi seisoo heti. Juu. Ihan heti. Juu, tai kun se toinen ihminen sanoo, että mä ymmärrän, että sua ei paneta. Sitten yhtäkkiä se saattaa olla maailman seksikkä juttu. Jep. I have been understood. Jep. Mutta ehkä semmoinen iso juttu on niinku ymmärtäminen myöskin, että A, keskustelkaa, mutta B, ymmärtäkää sitä toista osapuolta. Että ei ne kohtaa aina, ei teillä ole samat halut. Että te tykkää samoista asioista samaan aikaan, samaan aikaan päivästä edes. Siis se on niinku, se on vaan hyvä, että sitä käydään läpi. Se on ihan fine. Ja se on ehkä molemminpuolinen kompromissi myös. Että jos sua ei paneta ikinä, mutta sun pari panettaa koko ajan, niin ettikää joku välitie. Ettikää joku siellä keskellä sitten, että miten me saatais pantua edes jonkun verran. Joo. Jonkun verran pitäisi panna kyllä. Jonkun verrankin pitäisi panna. Kyllä jonkun verran pitäisi Jonkun verrankin pitäisi panna. Kyllä niinku Snillisti. jonkun verran. Siis jonkun verran on aika hyvä määrä panna. Just sitä mä niinku haen tässä. Tai että mun piti sanoa, että niinku jonkun verran pitäisi panna. Juu. Okay. Tai siis jos miettii ideaalia, tai niinku mä yritän nyt sanoa sen, että jos miettii määrä, niin jonkun verran kyllä kandea panna. Jos on verran, niin sit se olisi hyvä, että se olisi jonkun. Kannu keskeytettä. Tee jotain. Ei, mä kuuntelin vielä. Käykö taas kusella? Et me kusella. Että niinku pitää panna. Taasko käy kusellako? Mä en tiedä siitä, että niinku pitää panna. Ei pidä panna, mutta jonkun verran kannattaisi. Just niin. Niin. Okei, pojat, mennään eteenpäin. Joo. Jarmo menee kuseltaan. Hei, mulla on vittu mua kusia ahdistaa toi täällä. ravaaminen Istu ihan, alas ahdistaa sitten. ihan, Istu alas. Toi sä liikutat sitä piuhaa Joo, koko Mulla on ajan. ihan vittu kipeä tässä kohdassa. Jos nyt No rätisee, varmaan, kun sä niin oot istu mä oon alas ihan tuohon. vittu Istu solmusta nyt tuohon vittu Mä oon sohvaan. ihan Voit sä solmusta istua sohvalle. tuohon Mietin, vittu miksi sohvaan? olkapää En mä pysty sattuu. istua. Miksi et voi istua? Se on ollut monta viikkoa. Tuu tähän, mä hieron sua. Noniin. Mitä vittu ajat alkaa huutaa? Sattuu niin vittuusti. Vittun pellet. Mukama se taisi suvaitsevaisia ihmisiä täällä. Höpöttää 1,5 tuntia jostain suvaitsevaisuudesta. Tosta Sitten sattuu. meitsi, joo. Mikä siellä on? Tommonen pieni klöntti. Joo, siis kun mä oon tuntenut sen klönti siellä. Se on kussu mun kaikki vittu hengittelyt ja kaikki. Kannu siis oikealla kädellä pitää mikistä kiinni ja vasurilla painaa täällä Jarmon Triggeripistettä. olkapään triggeripistettä. Mitä siinä on voinut tapahtua? Trapetsiuksen yläosaa painan tällä hetkellä. Mitä siinä on Mut voinut hei, tapahtua? kuunnelkaa, täällä on nyt tämmönen juttu, että ootteko huomannut, että kannun välillä mansplainaa? Mitä se edes tarkoittaa? Mä mansplainaan vitusti Mitä se naisille. tarkoittaa? Selitä Veeti. Mansplainaaminen tarkoittaa sitä, että selittää simppelejä konsepteja ihan kun se toinen ihminen ei ymmärtäisi. Okei. Okay. Mä teen Miehet tekee naisia sitä tosi usein. Okei. Että vaikka se olisi tosi pätevä nainen tai jotain, niin sitten mies ja mutta kato, kun tää hommahan menee, kato näin. Okei. Kato, kun pörssi toimii, kato näin. Okei.
Keskeyttäkää mut ensi kerran, kun mä teen noista. Mua ei ainakaan haittaa. Tää on meidän välinen energia, jos sä mansplainat jotain muuta. Ei, kun mä halusin nostaa, koska mä olin sille, että... Jos mä catchaan seuraavan kerran, niin mä voin Joo, sit sä hei toi juttu. Mä teen siksi, että mä ajattelen ääneen. Niin ja siis toisaalta on podcasti, niin joitain asioita on hyvä välillä avata, vaikka se olisi selkeästi selkeä asia, niin se on hyvä se puhuu auki, koska kaikki ei välttämättä tiedä. Mutta olemme avoimia kehityskeskusteluun. Fuck sää. Fuck sää, Kannu. Millä tavalla mielikuva ja arvat seksistä on muuttunut nuoruuden ja aikuisuuden välillä? Seksistä. Joo. Itse akti. Ainakin se on muuttunut niin, että mä en enää luule, että se on harrastus, jota aletaan harrastamaan. On se muuttunut tosi paljon. On se muuttunut tavallaan, kun se mitä junnuna oli, niin se oli leffat ja musavideot ja aika silleen... Just sitä. I've been really trying, baby. Pojat. Trying to hold back this feeling. Pojat. Onhan se muuttunut. Mut ei Trying to fuck? You Myron. You Myron. Pojat. Ripsys. Facts. Me leikataan tätä kohtaa. Mä en jaksa enää. Me ei leikata mitään. Suomen ainoa podcasti, jota ei leikata. Toi leikataan. Get on our level. Toi leikataan. Ei leikata. Ripsys. Mä leikkaan teidät. Sut on leikattu jo. Amiibo. Kyssäri. Eikö, et sä kysynyt vielä? Kysyn. Että millä tavalla sun niinku, mielikuva seksistä on muuttunut vuosien aikana? Niin Mä lopetin Jynkyn kattomisen vuosi sitten ja nykyään mä en edes niinku porno. pysty panee. Et sen verran. Jynkky eli porno, joo. Niin. Joo vai Suomi, joo vai sanankirja pitää tehdä. Joo. Mun siskon työkaveri kuulemma kyselee siltä, että mitä tää tarkoittaa, kun se kuuntelee meidän podcastia. Niin se kysyy mun siskolta, että mitä tarkoittaa Kyllä Jynkky on mitä ihan... tarkoittaa tana? Tana on mun lemppari suomen kielen sana. Heti makkaran jälkeen. Mut mun käsitys seksistä on muuttunut ehkä vähän realistisemmaksi. Just. Ja myös kun on sitä itse harrastanut, niin se on muuttunut aika paljon enemmän naisen nautintokeskeisemmäksi. Kun se käsitys leffoista ja pornosta se, että mies saa pillua, mies panee naisia. Mut sit kun mä oon harrastanut itse seksiä, niin mä oon tajunnut, että leijon juttu tässä on se, kun tuolla mimmillä on hyvä olla. Jep. Kun silloin turvallinen olo ja kun se tulee ja kun se nauttii tästä. Että se on se leijon juttu siinä. Ja jos mä oon ihan rehellinen, niin ei se, kyllä se miehen on aika impulsiivinen niinku semmonen Simppeli. putum-kokemus. Joo. Ei se kovin mielenkiintoista ole. Ja se putum-kokemus saattaa olla leijokokemus, jos siis se mimmi on tullut ennen sitä. Just sitä. Se niinku luosi mulle sitä kliimaksia. Miehelle, totta kai voin puhua vaan omasta puolestani, että voitte sit olla sitä mieltä, mitä ootte, mutta ei se miehen niinku fyysinen puoli niin vittu mielenkiintoinen ole. Kun sit kun katsoo jotain mimmiä, joka nauttii, niin vittu mä oon sille, mäkin halun tolleen. Juu. Mitä vittu tässä tapahtuu? Ei mun jalatikin tuolla hätänsä. Niin. Mutta mä oon sillä vittu niin. Juu, klenkkaa vessaa. Niin, sillä. Ja sit siellä kuuluu. Mä oon sillä, mä pistän vessa vähän jotain lootusempoa tohon noin. Ja tiiäks, taas kollarit jalkaan. Kokoinen. Niin, kollarit jalkaan ja me juomaan Spriteia olkkariin. Tiiäks, et ei se on ihan fine. Toinen makaa tiiäks puoli päivää jossain nilkka väpättää. Mäkin halun sitä. Mut mulla on muuttunut kyllä oikeasti toi tuleminen aika radikaalistikin. Niin kuin just, jynkyn lopettaminen ja sit että on pidättäytynyt just niinku, tai handlannut noita seksuaalisia haluja ja ei ole tullut niin useasti. Niin se on kyllä, sieltä on löytynyt joku uusi leveli. Mutta ei se siis mitenkään verrattavissa ole naiseen. Mutta ihan vaan tälleen tärppinä, että kyllä sitä saa kans miehet ehostettua. Sitä tulee, mistä se ei ole vaan semmonen, noniin. Se oli 5. kerta tänään. Putum. Ei paljon, niinku. Totta. Joo, se on ihan, saattaa jopa vähän väpistä. Hyvä pointti. Nilkat vähän. Et kun sitä ei tee joka päivä ihan vaan tottumuksesta, niin se saattaa vähän parantua. Joo, niin sanotusti. Kyllä. Mut joo, siis toi että nainen tulee on kyllä, siinä on jotain. Juu. Siinä on jotain niinku. Siinä on kaikkea. Siinä on kaikkea. Niin, universumi on läsnä. Kaunista. Joo.
Täällä onkin se yksi kysymys, että oletteko kokeneet ja miten pääsee tajunnan räjäyttävään seksiin? Mutta siis kyllähän se on sitä, että se on niinku yhteinen agenda, että molemmat tulee ihan vitusti. Joo. Siis se on silloin... Avoimuuskommunikaatio. Niin sinne pääsee. Joo. Molempien, teillä on niinku yhteinen tavoite ja se, että kohta ristää niin vitusti tässä vierekkäin. Joo. Silloin se on hyvä, mutta jos sä niinku käytät, jos jompikumpi vaan käyttää toista, niin ei se sitten ole niinku, se jää vähän vajavaiseksi. Post not clarity. Explain please. It's a real thing. It's a real It's thing. a real fucking thing. Täällä on kuitenkin... Ja se vaikuttaa vittu kaikkeen. Me puhuttiin tästäkin eilen, mutta siis, että sä voit jutella jonkun mimmin kanssa DM:ssä ja sit sä vedät käteen, niin sun keskustelutyyli voi muuttua. Vaikka te ette keskustele mistään seksuaalisesti. Sun äänensävy tai niinku sun ajatusjuoksu voi muuttua siinä. Ja se on fysikaalista, se on ihan fysiologiaa. Niinku. Juu, Jarmo sanoi, että sä saatat olla nettiautossa katsomassa jotain vittu avoautoa. Sit sä vedät käteen ja oot silleen, että mitä vittua mä tuolla avoautolla tekisin. Mm-hmm. Se on ihan real thing. Se ei ole mikään myytti kyllä. Siis eihän siis yhteiskunnassa olisi mitään saatu aikaiseksi, jos ei olisi post not clarity. Mehän mentäis kaikki miehet täällä muuten vaan vittu pimpin perässä. Öykkäreitäis. Jatkuvasti. Koko ajan. Ihan koko ajan. Hyvät voi tulla välillä. Joo. Joo. Mutta se ei ole aina negatiivista. Se ei ole aina semmoinen, että ei toi olekaan noin hyvän näköinen. Ei. Vaan jos sä rakastat sitä ihmistä, sun post not clarity voi olla semmoinen, että Joo. vittu mä rakastan sua. Ja sit sä näet vitun selkeästi sen ihmisen ja sen arvon sulle. Se voi olla sitäkin. Niin voi. Et se on aina jotenkin ajatella, että se on negatiivinen asia, mutta ei se. Ja voisiko sillä tavalla vähän miettiä, ei ehkä ihan näin mustavalkoisesti, mutta tuli vaan ajatus mieleen, että voisiko tavallaan miettiä, että jos se niinku, sulle ei tule post not clarity sillä, että kun sä oot tottavaksi tullut, mutta sä silti haluat mennä ihan sinne kainaloon ja oikein nuuhkasta siitä, niin sit sä ehkä tykkäät siitä tyypistä niinku Niin. oikeasti. Se on ihan hyvä mittari niinku tietyllä tapaa siihen. Kyllä. Niinku, koska jos sä oot sen jälkeen silleen, että no niin, jees, ei mitään, Yes. pyyhitään ja voi lähteä himaan. Sprite olohuoneeseen. Niin Sprite olohuoneessa, se on vähän sellainen kyseenalainen juttu siinä kohtaa. Joo. Jos sä vielä sen jälkeen haluat maata siinä mahdollisimman pienenä, niin ehkä se on sitten jotain vähän syvempää. Kuin naurat? Sprite olohuone. Se on hyvä konsepti. Se on hyvä. Se on kuvaava. Ja kaikista limppareista vittu Sprite. Sprite, Fizzy Bubble. Fizzy Bubble. Fizzy Bubble. Yhtäkkiä mainosääni tulee Fizzy Bubble. Fizzy Bubble. Sano vielä kerran. Fizzy Bubble. Sprite-diili tänne. Sprite. Millainen Ei kai. Millainen on uuden ajan mies päivän aiheen näkökulmasta? Kuunteleva. Avoin. Suvaitsevainen. Siis ihan vaan yleisesti mun mielestä se, että tajuut, että ei sulla ole mitään niinku, nyt se lihanuja pois kädestä ja istut alas ja kuuntelet ja ei tarvii olla mitään fronttia niinku Juu. sen oman niinku. Meidän aikakausi oli ja meni. Se semmoinen macho-mies, nyt johdetaan maailmaa ja pidetään sotia. Jep. Sitä koitettiin ja se ei oikein nyt ihan natsannut. Eikä siitä tuu mitään. Ei. Se on ihan sama. Ei, niinku, perinteisesti miehisyyden piirteitä ei tarvii missään nimessä niinku poistaa itsestään, mutta ne toksiset puolet on niinku semmosia, mistä pitää käydä tänä päivänä keskustelua. Että on kuitenkin, vaikka on biologiset jutut ja kaikkea, että tekee nyt mieli välillä panna, niin sit tehdään se kuitenkin niinku ihan asiallisesti. Niin ja siis se, että sä voit myös olla miehekäs mies. Niin, Sä voit olla maailman miehekkäin mies. Jep. Ja tiedätkö sä, Ja silti- ei sun tarvii lakata. silti Ei niinku- sun tarvii lakata sun kynsiä, koska Ei. toi on kans just se argumentti, että tarviiks nyt kaikkien ruveta lakkaa kynsiä ja pitää mekko. Ei. Ei pidä. Ei. Siis kun ei pidä. Ei pidä. Ei pidä. Kaikki tekee just Edelleen niin kuin saa haluaa olla metsuri, Kyllä. kasvattaa parran ja Juu. käyttää Caterpillar-kenkiä. Juu. Ja niinku, Juu. se on niinku ihan sama. Siinä missä mikä vaan muukin, niin se on ihan yhtä ok. Mutta se ei tarkoita sitä, että sit siellä niinku, kaikki se toksisuus on ihan eri juttu. Kun noi useasti niinku huonosti yhdistetään sillä, että sit noit ei yksi saa enää syödä lihaa. Sillä, että no ei nyt ehkä niin paljon, mutta niinku, ei se nyt liittynyt tähän keskusteluun taas niinku yhtään. Juu, ei. Joo, noi ääripäät on kyllä. Sieltä tulee aina joku tommonen. Juu. Ja kun se taas kääntää sitä keskustelua sinne väärään paikkaan. Joo. Joo.
Semmonen on. Semmonen mies. Uusi. mies. Hei, tää on hyvä. Kerro. MP miesten ehkäisypillerit. Jos semmosia sais, niin mä vetäisin kyllä. Siitä oli ihan älyttömän hyvä juttu. Mä en muista sitä ohjelmaa, mutta siinä oli just sillä, että miehillä on siis vissiin, nämä nyt on aina vähän sieltä ja täältä haettu, mutta ainakin tässä dokumentissa oli, että semmoinen on valmistettu kuin miesten ehkäisypilleri. Tätä ei kuitenkaan lanserattu markkinoille sen takia, koska se aiheutti mielialanvaihtoa, turvotusta, mitä ikinä, jotain outoja mielihaluja ja kaikkea tällaista. Ja ne on ne tyylivastaavat, mitkä löytyy tuossa, kun sä otat naisten e-pillerin, niin se on vastaavat jutut. Minipilleripaketti handu ja siellä on kauhean lisää. Kyllä, samat aiheet siellä, mutta miehillä sitä ei nyt vitti miehillä. Ja siis lääkärit, kun sä menet hakea pillerin, niin katsotaan, että käyks nää sulle. Joo. Katsotaan, että meneekö sä ihan paskaksi. Joo. Kun jotkut voi mennä ihan paska. Masentuu, tulla finnei. Ihan vittu mielenkiintoinen juttu mun mielestä. Ja sit sitä ei niinku tuotu markkinoille sen takia, koska se aiheuttaa sivuoireita. Ja siis toi on tosi mielenkiintoista. Ja mä oon itse sitä mieltä niinku koko keskustelussa, että mun mielestä e-pillerit on hirveän vahva hormoni, mistä jokainen tekee itse oman päätöksen, mutta se on tosi vahva juttu, mitä kehoon pistetään. Ja mun mielestä se kannattaa aina käydä kokonaan läpi se juttu. Ihan on se sitten mies tai nainen, tulisi niitä sitten kenelle vaan, niin se on niin vahvaa kamaa, että se kannattaa kyllä tsekkaa kunnolla ja tehdä parhaansa mukaan terveellisesti. Mutta hirveän vahvoja aineita. Joo, on se diippiä tunkea ylimääräisiä hormoneja oman kehoon. Niin. Mut kuparikierukka esim. Joo. Hyvä vaihtoehto. Ja joillekin ne voi sopia hyvin, joillekin ne ei sovi ollenkaan ja jokainen duunaa just silleen kun pystyy, mutta se on vaan... Mut kyllä mä söisin ehkäisypillerejä, koska tää on nyt väärä tapa sanoa tää ehkä, mutta mä en luota ihmisiin. Joo. Mutta siis puhutaan kaikella tasolla. Joo. Että mä mieluummin itse tyhjennän mun astian pesukoneen, kun annan Jarmon tyhjentää se, koska musta tuntuu, että Jarmo ei tiedä, mihin mun lautaset menee. Mulla on vähän sama niinku, ja ruoanlaitos se paistaa just kaikista vahvita. Mä älä koske siihen, anna olla vaan. Niin, jos ois ehkäisypillerejä tarjottavissa miehillä, niin kyllä mä niitä varmaan söisin, koska mä haluan, että se on mun käsis. Mut onhan siihenkin omat instrumenttinsa, että me saadaan tietää se, että on kortsuja ja Se on totta. muuta. Että kyllä. Käyttäkää lapset kumia. Juu, ehkä se on tosi kannattavaa. Joo. Se on hyväksi kaikille. Paitsi syntyvyydelle. Joo, tottahan Mut silloin, niin no, Syntyvyydelle se ei ole hyväksi. Se on kyllä, pitäisi saada syntyvyys kyllä nousuun täällä Suomessa. Kyllä. Että Eikö meidän ikäpyramidi ole aika tommonen yläpainotteinen? Taitaapi olla pioppi. Joo, no niin. tässä on ihan vierekkäiset kysymykset, molemmat sama aihe, että onko perheessä ollut pienenä seksuaalikasvatusta, puhetta seksistä? No se, kun mä jäin kiinni pornon kattomisesta mun kavereitten kanssa, niin... Eiku, tämänkin mä kerroin eilen, enkä tänään. Fuck. Siis me oltiin katsottu pokea meidän friendien kanssa himas. Ja sit joku oli puhunut siitä koulussa ja opettaja oli kuullut. Sit opettaja soitti meidän mutsille. Ja sanoi, että Veppe ja frendit chiika pornoa siihen kämpässä. Voiko tehdä jotain siellä? Niin sit meillä pidettiin pieni puhe siitä. Tai minun äiti piti mulle ja mun sisaruksille. Että netissä on vaikka ja mitä. Kyllä. Ja kaikkea ei tarvitse katsoa. Ja älkääkä sekuntiakaan ajatelko, että se mitä siellä näkyy on se mitä seksi oikeasti on, koska se ei ole näin. Tommosen kasvatuspuheen se piti meillä joskus. Joo. Mutta ei itse seksistä varmaan. Mulla ei ole ollut mun muistaakseni kanssa niinku mitään. Taitaa olla ehkäisystä on tainnut olla joku juttu. Kyllä mä oon ite googlettamalla löytänyt mun kysymyksiin vastaukset. Joo, vähän ehkä sama. En mä muista mitään yhtään yksittäistä keskustelua, mutta mulla on kuitenkin aina ollut semmoinen fiilis, että jos siitä olisi pitänyt puhua, niin siitä olisi kyllä voinut puhua. Joo. Mutta sitten ehkä niinku enemmän just faijalta on voinut tulla semmoisia kommentteja, että laita sit se kumi, että se on aika fiksu käyttää sitä. Käytä sitä. Olisiko ollut 16-vuotis synttärilahja? Mä sain mun joltain meidän perhetutulta kortsupaketin. Joo. Se on ollut aika jännä vehje siinä kohtaa. Joo. Ja testasin heti samana iltana. Joo. Pistin kortsun munaa ja oli, että wow, Tässä sitä voitaisiin vaan mennä. Nyt Eiku, sitä se oli mentäis. kyllä varmaan 15-vuotis synttärit, koska mä en ollut silloin bannut vielä.
Ja mä täytin 15-vuotiaana mä menetin mun neitsyyn. Niin se oli varmaan just se niin kuin sama vuosi, kun mä sain sen kortsupaketista. Jotain tommos, en mä tiedä. Mä olin kanssa 15. My memory is hazy. MP yhden yön jutut. Onko teillä vakkare joidenkaan aina silloin tällöin vai onko aina uusi case? Ehkä enemmän tuohon yhteen voidaan vaan nyt sitten. Tai ekaan kysymykseen, että MP yhden jutut, kunhan se on molemmilla ok. Ei siitä varmaan sen enempää. Ei siis ihan voi olla ihan hauskaa. Niin. Minä ainakin joskus olen nauttinut yöstäni yhden yön jutun kanssa. Mut jos se on hyvä yhden yön juttu, niin ei se, en mä tiedä, onko mulla ikinä sit ollut, että se olisi vaan yhden yön, kun miettii. Mulla olikin joskus semmonen mimmi, joka aina kun tavattiin kylillä, niin sitten oli yhden yön juttu. Niin, että se uusiutui se yhden yön juttu. Joo, mutta se ei ollut ikinä niinku päivän juttu. Se oli aina se yhden yön juttu. Joo, toi on hyvä konsepti. Toi on hyvä Niin kuin konsepti. monta yhden yön juttua yhden tyypin kanssa. Joo, Niin. joo. Ja se ei mene päivän puolelle se juttu ikinä, vaan se on aina yhden yön juttu. Toi on mahtavaa. Täällä on tosi paljon kysymyksiä myöskin siitä, että onko meitä ahdisteltu seksuaalisesti. Ja se on tosi hyvä kysymys ja mielenkiintoinen kysymys. Ja tavallaan mä vastaan tuohon joo, mutta sitä ei jotenkin ole osannut ajatella itse niin negatiivisena juttuna tai se on enemmän ehkä vaan vähän ärsyttänyt. Mutta kun se on, musta tuntuu, että se, että mitä itsekin on saanut, on niin vähäistä siihen verrattuna, mitä esimerkiksi niin kuin naiset / tytöt / mikä vaan muu voi kokea. Et en mä niinku, mun mielestä se on ollut enemmän silleen hauskan ärsyttävää. Niin ja siis Et onhan... noniin, anna olla nyt vittu jo. Joo, on mua puristeltu perseestä baarissa. Joo, se ei ole kyllä niin nättiä. Tai sit tulee kyllä vähän semmoinen, anna nyt Joo, vittu. mutta siis onhan siinä se ero, että jos joku 165 cm Liisa tulee puristamaan mua perseestä, niin mä voin luultavasti tappaa sen paljain käsin, jos mun tarvitsee. Mut sit kun mä menen puristelemaan Liisaa perseestä, niin mä voin edelleen luultavasti tappaa sen paljain käsin, jos mä haluan. Niin se on Liisalla se tilanne vähän eri, kun sen perset puristellaan, kuin se, että mun perset puristellaan. Joo. Niin sen takia sitä ei ehkä ota niin vakavasti, Mm. sitä ahdistelua. Mulla oli viime kesä joku semmonen iso yli 1,90 m, vähän huumeisen näköinen lihaksikas mies puristi mua perseestä. Shit. Sitten mä katsoin sitä silmiä ja sit se vaan katsoi mua suoraan silmiin. Ja sit mä olin siinä tilanteessa vähän silleen hämmentynyt. Että mites nyt sitten. Ja sit mä tulin aika vihaseksi. Kun en mä oikein tiennyt, että miten siihen kuuluisi reagoida. Mutta en mä sit reagoinut siihen mitenkään. Ahdistiko? Joo. Kun mä en oikein tiennyt, mitä se äijä halusi. Mutta kyllähän nyt tommonen ihan sama kuka se olisi ollut, niin... Mietit toi joka päivästä melkein. Mimmeillä. Että niitä 2 päätä pidemmät leveät ihmiset tulee Jotka pystyis käsillään nirhaamaan. nirhaamaan. Niin. Joo, se tekee siitä konseptista kyllä diipimmän, kun voi, tiiäks, käydä jotenkin hassusti. Just Ei näin. mua silleen ole ehkä haitannut se, että joku mimmi puristaa. Se on vähän ärsyttävää välillä. Niin se on vähän semmoista niinku, että no niin. Joo. Jos sä Niin tykkäät musta, niin sä voit kyllä sanoa. Niin, tai sillä, että tuu juttelemaan mieluummin, kuin puristat perseestä ehkä. Joo. Mutta ehkä toi ihan sama juttu on mimmeilläkin sillä, että tuu juttelemaan mieluummin, kuin puristat perseestä. Tiedätkö? Tai sillä, että ihan sama juttu niin päin. Mutta en mä tiedä, onko mä... Onhan se seksuaalista ahdistelua, mutta se on niin kuin tavallaan eri asia just. Se on niin pientä verrattuna, että en mä osannut ikinä ottaa sitä superahdistavana. Että ei sitä ole jäänyt miettiä tai ei se ollut semmoinen asia, mikä on niinku pistänyt sillä hirveästi. Joo, jos mä menisin baariin, niin mä olisin silleen, että toivottavasti kukaan ei purista mua perseestä. Niin. No joo, ei. Et se kanssa Ja on tossa se. ero ehkä onkin. Niin. Tietyllä tapaa tai sillä, että ei noit niinku joudu funtsiin. Mimmit joutuu funtsiin, että mitä mä laitan päällä, onko tää liian paljastavaa. Jos joku nyt puristelee mun perset, niin syyttääkö jengi mua siitä, koska mun mekko on tämän pituinen ja... Ja miettikää, että syyttää. Syyttää, juu, Et se kommentti niinku on se, että mitäs pistit tollasta päälle. Juu, Se on, tai kysyy, että mitä sulla oli päällä. niin. Ja että niinku, et se on se niinku, että sit se vittu joku äijä saa niinku hyväksyntää sille omalle Toiminnalla. toiminnalle.
Sairasta.